tänään maistu taas varmaan Daniela hyvällä. Kyllä. 3-0 voitto Argentiinasta. Hyvin pidettiin fokus koko ajan pelistä, että onhan niin hyviä pelaajia toisellakin puolella, että kyllä lyövät palloa ja keskihyökkäys on ollut niiden vahvuus, että kun ne on tai ne pelaa sitä paljon, jos nousee hyvin, mutta me saatiin syötöllä hyvin rikottua niitä vastaanottoa, eikä ne pääsi siitä keskeltä hyvin sitten, ja sitten lyötiin palloa kenttään. No huomenna lyö sitten vielä yhden kerran Thaimaata vastaan. Joo. Aika samanlaista taitaa olla tulossa kuin mitä tuossa eilen. Varmasti hyvin puolustava joukkue. Sinnekin saa sitten lyödä sitä palloa jo kunnolla. Olette sitten valmiita? Todellakin.